Lasse hissa. Blötra. Joo, Velda. Svetsar. Svetsar. Lasse Jungar on Svetsar. Laulahan nyt vähän. Sommaredekor! On hienon näköinen, mutta tässä Joo. Näkyy läpi. Lasse on melkein täys kaksikielinen tällä hetkellä. Se on kolmekielinen. Kolmekielinen. Tarvittaessa puhuu myös sijaa saksaa. Sijaan saksa. French Grenadine, niin se on sian saksaa. Hei, Loppe mulla ehdotus. No, Ei sijaa saksaa vaan hevon paska. mitä sitäkin puhuu? No nelikielinen. Nelikielinen. Lasse, No, mitä on? videolle. Eikö sanoks sä hyvää joulua saameksi? Hyvää joulua saameksi. Sanopa mulle, että hyvää joulua saamiksi. Hyvää joulua saamme. Viisikielinen. Se oli kyllä aika hyvä se. Kyllähän sä laitat tähän edittiin sitten. Joo. Videot on täynnä miimejä nykyään. No, se on hyvä. Niitä Joo. pitää olla. Albert, Joo. onko tullut ne strongit tuonne laatikon tänne? Oho. On tullut. Onko vissiin vähän ohut pelkä siellä, Lasse? Robert on jättänyt vähän täyttöhommia. Joo. Mitä? Taasko se lyö? En mä päädy sinne. Mä oon hyvin pahoillani tuo lyömisvitsi. Se ei välttämättä kuulu YouTubeen, mutta... Kaikki on tuota ymmärrä, että se on vittu. Eikä nyt pitänytkään olla. Ei pitänyt. Eikö nää totuuspohjia? Eikö? No sun lyönti oli ihan vittu. No niin. Nyt se lyö oikein. Saa, se on terve. Terve. Mä huomasin, että se on ovea. Täällä on melkein 4 poikaa takakontissa Mersulla. Tää on perhemalli. Ai jaa, joo. Kympin liistä. Paavut, onko kympin lista? Joo. Tuohon lähtee makiesti tuosta nyt sitten. Mikä on polttoaine? Bränsle. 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 Bränsle Cooler. Eiköhän tuo... Ai tuo polttoaine jäähdytä. Joo. Okei. Bränsle kylare. Cooler. Joo. Se on justihin semmonen. Joo. Enpä vielä sano vaan, että lauhutin. Taas pelkää YouTubeen kommentoida. No kyllä se välillä käy kuule nafta melkein höyrynä siellä. Eikö sitä voi pitää silloin lauhduttomana? No joo. Se on joillekin semmonen niinku heikko kohta elämässä. Niin joo. Öljyn lauhdutin. Nyt tulee vihaisia kommentteja. Luuleeko sä? Luule. Ensimmäinen kommentti on, että Se ei ole mikään... se ei ole lauhdutin, koska se ei käy. Se on nestemäisessä muodossa siinä. Tilaajamäärä meni alle 1000 heti. Hinta. Joo. Kaikki tilaajat katos. Niinkö? Joo. Ai. Patrikki suuttuu. Kyllä ne hitsaa siellä. Makiako syttys koko peräosaa tulee yhtä. Ai se hyvällä sitten. Joo, ei oo kiva. Viime videolla. Oota, mitä sä sanoit? Jospa ei käy niinku viime videolla, että lentää tämä. Joo. Ja mä luulisin, että sä yrittäis käyttää tuo niinku kynsiviilana. Tätä en käyttäisi. Eikö? Syö vähän Menee liikaa. koko sormi sitten. Joo, häviää koko sormi. Ei oo varaa. Ei. Tää on liika iso. Tuonne se menee, mutta tuohon ei. Mikä on probleema tällä? Ei muuta. Pikkusen pirrata tuosta noin, että saadaan tää jarrusotulla istua Joo. reitti. Just.
Ei ole iso problema. Okei. Okay. Mitä? Mietin vaan. Menikö liikaa? Eikä mennyt, siis tää on hyvä. Tää on tosi hyvä. Mä en uskalla mennä Oksavalle enää takaisin, kun mä poikien älykkyysosamäärää haukuin. Mikä? Mulla on ne piekseepiä. Lasse lyö täällä ja nuo hakkaa Oksavalle. Ai. Mitä? Sä oot ajanut itse, että joutui mun kanssa olemaan täällä ja toiset saa Oksavalla ruveta rauhaa. Niinkö haukun toisten älykkyysosamäärää? No ei, että sä ois sanonut sun työkaverista, että se kovin fiksu ois. Yritätkö sä jo haatella, että mä haukuin, että sä lyö? No ei. Tuo lyömisvitsi pitää vähän pois YouTubesta. Toimii inside-läppänä, mutta se ei varmaan niin isolle skenelle ole. Asiahan on nyt niin, että painamme Car Vertical-mainoksen tähän väliin. Car Verticalhan on tänäkin kautena meidän yhteistyökumppani, josta saa auton historiaraportin kätevästi tietoon. Ja vielä koodilla Black Smoke saa 20% alennusta raportista. Yksi semmosia mun sydäntä lähellä olevia merkkejä. Eli niin sanotusti iso kissa. Eli Peugeot. Ja 308 olisi täällä kyseessä. Dieseli matkamittari vaatii huomiota. Nää on liian vähän arvostusta saaneita ajoneuvoja, nämä Peugeot. Ja joo, täällä on kuvia ja semmoista, ja jos katsotaan tuo matkamittari, mitä se nyt on kyllä otettu. Sanotaan, että jos taas Mersu, niin täällä olisi 730 000 ajettu ja se olisi käännetty 300 000, mutta kun tää on Peugeot kyseessä, niin sillä on ajettu 73 000 ja se on käännetty 29 900. Se on maksimit, mitä Peugeotsta voi ottaa pois. Ja sen varmaan voi huomatakin vielä kaikille. Nämä selviää Car Verticalilla. Käytä koodia Black Smokesilla 20% alennusta. Kiitos. Mennään katso video. Ostakaa tuo moottori pois tuosta. M100, 104. M104 2.8. Kyllä kestää ahta. Joo. Voimme laittaa vaikka linkki tähän alle. Siihen, niin. Tai jotain. Ja No, sen kyllä pitäisi saada myyetty pois. Soittaja on voittaja. Onko niin? Joo, pingataan vielä hintakohille, jos soittaa. Tuliko parempi hinta, jos ne soittaa sulle? Riippuu, ottaanko tuttu vai joku tuntematon. Tutuille 100 kalliin. Mitä? Täällä tapahtuu jotain tosi jännittävää. Tapahtuu. Hei! Cameron Man saapui paikalle. Jaha. Paljastuista me tehdä mitään. Ei me tehdä mitään. Ei varsinkaan yhtään mitään. Ette tee mitään. Ei me osata. Osaatte. Tehdään sähköi. Sähköi. Nui. Me ottiin tähän laittaa vähän painavampi akku. Loppu rahat. Verrattuna tohon Joo. auto. Tuli kuule oikein optima Ämpäri täynnä. perinteisillä akun kengillä. Joo. Se on hyvä. Mut sekin toimi. Toimi. Jaha. Teillä on vaikka kuipailutöpselit siellä. Joo, sisäänjahtosarja. Lasse laittaa justiin OPD-porttiin. Saadaan jopa diagnostiikkaa sieltä katsottua, jos tarvii, mutta ei. Mikä on Nightmare suomeksi? Painajainen. Painajainen. Tuo on mun painajainen. Onko? On. Tuutko sä näkeen tästä myös painajaisia? Mä tiedän, miten laittaa tietokonelaturi seinään. Se riittää mulle. Joo, tässä on OPD nyt kaikki mitä tarvitaan. Jaha.
Ja diagnostiikka tänne. Pitää kun laittaa Tomppa ostamaan X-tuuli vielä, niin saa likakodin. Oliko tää jotain pieni mainos, piilotettu mainos? Vihje. Että myös sinä katsoja voit ostaa. Että jos vaikka sattuisi nokaa anturi olemaan sökö, niin X-tuulilla nähdään. Niin, moni muu testari siihen ei pysty, mutta X-tuuli pystyy. Joo. Tässä on 4 ja 5 on maat. 7 EQ K-line, eli ohjelmointi ja diagnostiikka tapahtuu sen kautta. 8 on EQ herätä, 16 on jatkuva jännite. Ja mistä Lasse hait tuo OPD-kortti? Hyllystä. Hyllystä. Hyllytavara. Blacksmokerec.com. No Okei. mistä moottorin johtosarja hait? Hyllystä. Mitä Tuplapumppa-adapteri hyllystä. On se kummallista. Siis ihan oikeesti sitten on aikoihin eletty, kun tämmösen auton saa hakea hyllystä. Kohta on semmonen meno täällä, että... Meillä oli 2 kuukauden aikaikkuna, mutta sehän näyttää, että se valmistuu. Joo, vaan kyytiin. Aikataulussa. Rengastilauksia kauheasti mietitään. Kyllä me kuule Trieissillä lähdetään sutimaan. Jaha, Trieissillä lähdetään sutimaan, saa nähdä. mitäs luulet siitä? Ei mä aika luottavainen. Rengas pitää olla hyvä, että pärjätään. Mikälainen kokemus sulla on itse Trajeisilta? Mä en oo ite päässyt ajaa vielä Trajeissa ja mä toivon, että mä pääsen nyt testeissä ajamaan. Erilaisia vehkeitä päässyt kyllä nyt ajamaan. Jäärajalla ajettiin meidän uuden tiimiohjavistukseen Valapihan Reijon Okei. Pemaria 36, joka on driftingin peliä. Oli hieno vehke. Kyllä se hehkutti, kun se 100-200-300 päässä ajamaan kuulee 648 tupla turbo. Hauskaa. Joo. Hauskaa. Siitä ruppa siimaa kirjalla ja koetaan saada aikaa. Ei löysäillä. Se ei sovi kulttuuriin. Eikä? Ei. Ai suomalaiseen työkulttuuriin. Mä en tiedä, onko jotain yleistä. Tehdään töitä niin kuin Epsaniassa. Mitä? Ketään siestaa ja... Tekee kun jaksaa, jos jaksaa, mitä jaksaa. Älä ylirasita itse. Tulee hiki ja paha mieli. Joo, ja se tunnelma. Se on ikävä. Joo, siellä on nyt liittimet tai pinnit liittimiin. Selvä. Lasse laittaa. Lasse on spesialisti. Sä vaan niinku Mä vaan sätiin vielä. valvoo tää. Onko se muuten voimasähkömies? Vai onko se automaatio? Talosähkömies. Onko sä oikein voimasähkömies? Kato, kun mä oon tämmönen automaatioasentaja ammatilta, niin päivääkään mä en oikeita töitä tehnyt. Eikö? Joo, ei, silloin kun töihin hakin, niin mä en voinut sanoa sitä ääneen, mutta... ei olekaan, mä en tullut teollisuudessa puoli vuotta sähköasentajana näistä kunnossapitohommia, mutta kaapelointia ei tarvitse tehdä ikkä. Mä oon vetänyt kauheana piuhaa. Onko mukava töitä? Joo, kyllä. Aivan vaihtelevia. Välillä saa tehdä uudisrakennuksia ja välillä sitten semmoisia rakennuksia, mitkä olisi ollut parempi, että ne olisi purettu. Semmoisia jotakin homeisia välikattoja, niin sinne nykkii piuhaa ja pölisee ja tuntuu, että henki lähtee. Tää on ihan siistiä sisätyötä, tämähän siihen verrattuna. Mitä Daniel sanoo? En mä tiedä, mitä mun pitäisi sanoa, kun en osaa kieli. En ole positiivinen ihminen. Mutta nyt ei oo maanantai. No ei oo. No ei yleensä toimi tuo, mutta nyt se kyllä taitaa toimia tuo. Täällä on sen verran yksi maanantai heitteri. Niin. En tiedä kuka se on, mutta... Tuli jonkun verran hommattu tommonen liveryn tähän tänään. Aki. Siitähän mä voin sanoa. Siitä sä voit sanoa. Edistyy. Edistyy kyllä. Se on mukava juttu se. Mä laitoin sitä Joonallekin kuvaa, se oli aivan innoisa. Onko se vastannut? Juu, se oli aivan mielisä, että on magee. Hyvä. Magee. Nyt mä keskitän. Mitä se näyttää, kun mä keskitän?
Niinku yksi liikaa aina. Ei, kyllä se meni sinne. Miten sä ees aloittaa tästä, kun tekee uusi johtosarjan Ja niin, että miten se on käyttöön? aloitettu. Joo. Meillä on se PMU-listaus, eli tuo virransyöttölaitteen listaus. Sitten on lähdetty tekemään... Tai sanotaan näin, että mä oon täys tyhmä ihminen ja haluan rakentaa samanlainen johtosarjan. Joo. Ensin tarvii tietää, että mitä laitteita on ja kuinka paljon ne tarvii virtaa. Sitten voidaan määrittää, että kuinka paksulla johoilla ne pitää vetää. Sitten mä oon tehty karkea reitti, mistä me halutaan ne vetää. Tuolla on liitin tuolla akun takana. Sitten on vetty yksi johto. Niin tästä pisteestä 40 senttiä on liitin PMUlla. Niin nää johot on niin, että ne käy tuossa pisteessä, jos on 40 senttiä löysää. Ja nyt sitten sillä mitoituksella on tehty nippu. Ja täällä on semmonen ideologia, että nämä punaiset on flektin johot, nämä paksut punaiset. Joku ajatteli, että voi mennä sekaisin. No joo, sillä ei ole sen kummempaa, sillä on 3 flektiä, jokaiselle oma. Niin me kokeillaan sitten vaan, kytketään nää summassa ja sitten kokeillaan, että mikä on mikä ja määritetään ne PMU-asetuksia. Sitten musta isompi on 2 polttoainepumppuja ja musta pienempi. Niin se on 3. polttoaine, tavallaan lisäpumppujen käynnistää sillä. Musta ja ruskea ja musta on tanki anturoinnit. Eli näitä on eri kokoja, eri värejä sopivasti miksattu, että tänään on vielä täällä. Pitää saada katsoa päivässä valmiiksi, kun vielä muistaa, että mikä on mikä. Ja nyt kytketään. Koska eihän nyt summassa voi laittaa. Nämä flektit just voi laittaa summassa. Kun sä just tiedät, mitä ne on. Että sillä ei ole mitään merkitystä, että ne tavallaan on väärin. Sillä lailla. Mutta sitten on reititetty. Konehuoneeseen vien tommosella läpivientiliittimellä. Ja takatilaa. Ja tänne väliin tehdään nämä. Käännöväylät on snurrattu yhteen ja haaruteltu sitten eri laitteille. Ja on 2 käännöväylää. Koska Eku juttelee hitaammalla käännöväylänopeudella mitä on standardi näissä Ecumasterin laitteissa. Ja Ecumasterin 2 käännöväylää pystyy käyttämään sen kanssa. Meillä on kaikki 2, mutta sitten kaikki ohjelmointi tapahtuu kännykkösen kautta. Hyvä vastaus. Tänne tulee tämä. Mutta siis vaikea koota yhteen vaan tää tämmöstä. Varmasti on. Selitäpä nyt oikein lyhyesti. Siinä nyt on kuitenkin ideaa. Ne jostain lähtee sitten pikkuhiljaa eteenpäin. Sitten pitäisi muistaa vielä, että mitä oli tekemässä. Joo. Kiinnostuuko Patrikille tämmöisiä töitä? Ei. Ei. Ei sovi kyllä ollenkaan mulle. No, muka oli. Se on tuo liika ajattelu niin Joo. yleensä. Joo. Saanko pyytää? Juu. Mikä sulla oli siellä kädessä? Tää on kan-näppäimistö. Joo. Sillä on tehty komea tellinki. Toimiiko? Tulee sitten tänne ylös. Hitsataan se tuonne kattopelliin. Joo. Jotakuinkin noin. Ja siihen sitten vielä päävirta katkaisin viereen. Komea vipukytki. On hieno. Semmoset. Joo. Eipä muuta. Joo, tulee kato, niin kuin näkyy, niin pieni johto isoon liittimeen. Ui. Tässä on tuo vesipumpu PVM, eli nopeusohje. Menee signaalissa, mitä ei aita tehoon. Menee pienellä karvalla, mutta sitten tuossa PMUssa, ne PVM-ohjeet tuolta lähdöt on näitä isoimpia lähtöjä, niin sen takia tää tinni pitää olla tällainen. Sitten tässä on yksi huono puoli näissä liittimissä, kun käytetään tää Reihemin johtoa. Niin Hinta. Ei kun tässä liittimessä on ikään kuin jätetty tässä ulomassa niin kuorelle tilaa. Okay. Elikkä kuori pitäisi olla aika paksu, niin sitä asettuu hyvin, mutta nyt kun me käytetään Reihemiä ja se kuori on niin ohut, niin se aina kääntää tuo. Se nitkahtaa vähän niin kuin niskat nurit tuolta. Mutta varovaisesti ja fiksusti yritetään käyttäytyä sen kanssa. Se on ihan tehtävissä. Mutta voisi olla paremmin.
No joo, mutta käytännössä pitäisi hommata tuolle Reihemille omat liittimet, ei ne voi olettaa. Eivät voi olettaa siellä EQ-masterilla. Kaikki ei kuitenkaan tää juttua käytä. Onko Roppe sama mieltä? Mistä? Sano joo. Juu. Kyllä. Mitäs Lasse tänään? Joo, Roppe viimeistelee nuo sähköt. Me eilen illalla oikeastaan kasattiin suurimmaksi osaksi, mutta muutama lisäys vielä. Mehän päävirtakatkaisusta, kun se tappaa päävirtakatkaisijan, mutta laturi jää lataamaan tavallaan toista puolta, niin se edelleen jää päälle. Okei. Niin se päävirtakatkaisijan signaali menee PMUlle, jolloin me PMUlta saa ohjattua EQ:n virrat alas ja sitten sammuu. Sitten tosiaan tämän päivän operaatio on tässä on tehty semmonen virhe, että nämä muotista on kitattu nämä saranan kiinnityskolot. Joo. Olisi saanut olla sillä lailla, että ne olisi semmonen upotus, että ne saisi tästä pirrata auki sitten ne upotukset. Mutta mä oon tehnyt sapluunat täältä niin tätä paperin myötä, eli tätä muotoa ja sitten sormella painamalla niin tähän paperiin jää nuo jäljet, missä on nuo kolot. Sitten tänne samaa toista. Aika fiksu ja helppo ratkaisu sulla. No tämmönen joo. Muutama tarkistusmitta, että tämä paperi täsmää täältä tämä väli. Joo. Tuo ja sitten tämä nurkka. Tämä muoto täsmää. Nyt sitten pirralla vähän vaan noita reikiä, että lisää tilaa. Sitten mun pitää tehdä johonkin koloon, mistä mä uitan tänne sisäpuolelle. Varmaan alumiinilataan palasen, mihin mä teen jengat. Että se Pyssy. Niin, tavallaan sitten sarana tulee pultit läpi, niin ne puristaa ne jengat kovasti. Kyllä mä uskon, että se tälleen onnistuu. Tää saranat löytyy. Ihan varmasti onnistuu. Joo. Se yleensä onnistuu. Tähän asti on ainakin. No niin, aina tähän asti. Sitten katsotaan nyt, jos tuo konepelti vielä tähän siihen tarvittavat reijät tähän paikalle. Joo. Tää näyttää sitten autolta niin illan pian. Joo. Umpiot vielä puuttuu, mutta mä uskon ne 3D tulostellaan. Vähän modannut mallia, sieltä tulee niinku umpio, pilkku ja sitten se umpio alla oleva lipari tulee kaikki yhteen osaan 3D tulosta. Siitä mulla on nyt malli valmiina, kun saadaan tulostettua vielä. Hyvä. Mä tekisin ehkä niinkin hurjasti, että Tänne. ei pitääpä kaikki mut pehuajan sitten ihan vaan auki tuossa. Tähän tosi paksu. Ei, sitä mä en halua tehdä, kun sitä ei kestä. Ei. Sitten se ei kestä. Tänne se käy. Onko se näkyvä paikka? Mutta on ne hankala tuolta tänne. Tää ehkä tänne. Tähän näin vaan reikä ja sitten rautalangan viet sinne. Ja... Niin se on tikkilan toisella. Pysyykö se nyt puristusliitoksella niin hyvin? Oho, kuulee. Ota se iso moottoripyssy ja Se norsupyssyllä kiinni. Eli periaatteessa tästä vaan tiputtaa ja kaataa tuonne ja sitten tikulla pohjaa. No niin, onko itsevarmuus kohdilla? Oho. Voi kuule. Nyt se menee. No juu, no mennään.
Noin. Toivottavasti Ei ikinä toista. Joo, ja se toivottavasti se meni oikein päin. Hup. Joku näkyy? Nopea. Nopeus on juttu. Reilulla liikkeellä. Tinnerilläkö sä nyt? Ei oo kaukana, mä tuon aloon. Kyllä. Oh yeah. Siis ei muuten, mutta sarana pitää olla jo valmiina. Joo. Pultit tietenkin. Ne on paikalla. Se on pikkusen se otti luonteen päälle. Big brain. Joo, ne lätkät liikkuu siellä. Kyllä se on siinä hököt. Joo, hökötin. On vähän kuin nostopuoli. Hököttimellä. Just oli puhe, että suomen kielessä voit keksiä sanoja. Niin. Se on kyllä totta, ihan semmosia jotain. Se on siinä hököttimellä. Kyllä ne sinne mälöö. Eikö tää suoja on väärin? No tää on jännä, tässä on hirmu iso tää rako. Ajattelinko tää on Hei. hyvin väärin? Pojat, mutta poliisi on. Oh. Kato mustavalkoinen. Politsai kirjoitan tuon kylkeen. Einstein. Mä tiedän mitä sä miettit nyt täällä sanoa. Itse et sä voit mitään. Mitä sä sanoit? Lasse konfa. Mitä se tarkoittaa? Kun siellä näpyttelee parametrit kohille. Joku äänittelee vaan just nyt. Talleuski? No nyt se ei konfaannu se auto itsekseen. No, palataan. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.